Dark Feminine energia ja ulkonäkö on tämän podin teemana. Täällä on Amelie Peltola ja Henrikka Fagerlund höpöttelemässä. Ja höpöttelyä tästä on tulossa aivan varmasti. Me halutaan puhua ulkonäöstä Dark Femininen näkökulmasta ja siitä näkökulmasta, että naiset usein tuntee olevansa liikaa ja liian vähän, mutta harvoin just täydellisesti sopivasti. Ja musta on hirveän hauskaa, että mä oon leijona horoskoopilta ja mä tuon sen esiin siksi, että mä oon tosi tyypillinen leijona luonteelta ja Henrikka Jouskari ja hän on myös tosi tyypillinen. Eli toisin sanoen meidän vastakohtaisuus todellakin antaa ihan mielettömän hyvän näkökulman tähän aiheeseen, koska me lähestytään tätä täysin eri suunnalta. Henrikka, kerro sun suhteesta naiseuteen, ulkonäköön ja ehkä niinku siitä näkökulmasta, että usein Dark Feminine energiasta ajatellaan, että kun sä oot nyt Dark Feminine energiassa, niin sun kuuluu nyt alkaa käyttää punaista huulipunaa ja femme fatale vaatteita ja mustaa tyylikästä solakkaa ja korkokenkiä. Ja Dark Feminine energia on energia, joten se on ehkä vähän syvemmälle menevää, mutta miten tämä energia on auttanut tai muuttanut sun suhdetta omaan ulkonäköön? Mikä on sun matka? Mun matka kyllä alkaa aika kaukaa. Mulla on ollut kaikki naisellisuus on ollut vähän haastavaa ja siis just tää on ollut ehkä mulla semmoinen niinku blokki jossain päässä, että pitää näyttää tietynlaiselta, että just pitää olla ne kynnet ja kaikkea niinku tämmöistä. Ja sitten kun mä en vaan kykene siihen. Ja sitten mä oon käynyt sieltä paljon eri asioita, että mikä nyt on tämmöinen mun, miksi muka kynnet olisi jotenkin tyhmä asia tai näin. Ja joo, siellä on paljon lapsuudesta oppinut semmoisen maskuliinisen naisen mallin, missä on jotenkin typerää ja idioottimaista hienostella ja koreilla, että ne on vaan tyhmille naisille, että et hän ole ikinä sellainen. Mutta kyllä mä oon löytänyt sieltä paljon kaikkia muitakin semmoisia juttuja ja todennut, että kyllä se on osittain ihan semmoinen niin kuin henkilökohtainen ominaisuus. Ja se on mun mielestä tämä rikkaus, että ei se tarkoita, että sä olet feminiininen nainen, niin sun pitää näyttää jotenkin tosi stereotyyppisen feminiiniseltä, vaan se voi ilmentyä tosi monella eri tavalla. Ja no tähän mulla on tosi paljon erilaisia näkökulmia kyllä, ja musta on niin kuin mahtavaa, että sitten on tämmöinen upea leijona, joka jaksaa laittaa kaikkia niin kuin korvikset ja eyelinerit ja kaikki kiharrukset. Okei, mulla on kiharat hiukset, mutta mä lupaan, mä en ole tehnyt näille mitään. Mä oikeasti heräsin näin. Mä ehkä vähän tein kerran tälleen. Että tää on semmoinen, niin kuin, että onneksi elämä on antanut mulle tämmöisen lahjan, että niin sillä lailla, niin kuin, että toki se Dark Femme-energia on nimenomaan energiaa. Ja mulle on tosi helppo päästä kiinni siihen ajatukseen, että mä kuljen jossain jotkut kurahousut jalassa. Siis tää on literaali mun oikeasta elämästä, että mä olin jossain, ei mulla ehkä kurahousut oli, mutta sadetakki ainakin. Ja oli joku tosi surkea keli ja mä olin jossain todella niin kuin kälysessä jossain perusalepassa. Ja näytin just semmoiselta niin kuin kulahtaneelta lähiömutsilta. Mutta mulla oli itselläni ihan super semmoinen niin kuin dark feminine olo, niin mä jotenkin siellä kaupassa silleen jotenkin hehkuin ja liitelin niissä mun kuravaatteissa. Ja se ei ollut mulle niin kuin ollenkaan mikään ongelma. Päinvastoin, jos mä älläydyn tosi paljon, niin mulle saattaa tulla vähän semmoinen kankea olo. Ja mua kiinnostaisi hirveän paljon kuulla. Mä voin kyllä jatkaa tätä mun omaa ulkonäköä, niin kuin mulla on tosi monta näkökulmaa tähän, mutta mua kiinnostaisi kuulla niin kuin taas, koska mä tiedän, että sulle nimenomaan niin kuin se ulkonäköön panostaminen on niin kuin siistiä eikä silleen niin kuin stressaavaa tai jotenkin hirveät niin paineet. Mä äsken kävin laittaa ripsiväriä, niin se voi ei, tää taas meni jonnekin ihan väärään kohtaan. Nyt se meni tonne poskille ja kaikkea. Et se ei ole tavallaan, mulle se ei ole semmoista, niin että se tuottaisi hirveästi iloa, mutta mua kiinnostaa niin ymmärtää, että millä lailla se niin tuottaa iloa. No mulla on taas sit ihan päinvastainen, tai no ehkä samankaltainen tausta kuin sulla sillä tavalla, että mullekin on opetettu, että kynsilakan laittaminen on
puuttumista Jumalan luomistyöhön, että ei saa hienostella. Ja jos mä oon laittanut jotain meikkiä teininä, niin se on ollut liian vaarallista, että nyt kaikki miehet haluaa sinut ja se on liian vaarallista kulkea naisena sillä, että sä oot laittanut itsesi nätiksi, koska muuten sä herätät miehissä liikaa huomiota. Ja sitten taas meillä ei myöskään lapsena ollut varaa, kun meitä oli 4 pientä lasta, niin ei ollut varaa mihinkään uusiin vaatteisiin, niin aina otettiin sitä, mitä vaan sai. Ja sitten kun mä kasvoin aikuisemmaksi ja aloin purkaa näitä lapsuudesta tulevia juttuja, niin mä tajusin sen, että mä henkilökohtaisesti nautin siitä, että mä laittaudun. Mä nautin siitä, että mä näytän omasta mielestäni hyvältä. Ja se oli se, mikä muutti mun ajatusmaailman. Että mä tajusin, että vaikka mä oon yrittänyt koko elämän sopeutua siihen, että ei saa näköä, ei saa laittautua, ei saa erottua joukosta, niin mä oon aina sisäisesti, mun kauneuden taju on kärsinyt siitä. Ja se on tuntunut väärältä. Ja mä oon yrittänyt silti sopeutua siihen pieneen boksiin, jossa ei saa laittautua, ei saa olla mitenkään erityinen. Ja mä jopa menin sellaiseen työpaikkaan, säilöönottoyksikköön, missä on käytännössä suljetussa tilassa vangittuna 40 miestä, jotka on arabeja. Ja siellä totta kai vielä enemmän mun piti pukea itseni mahdollisimman tylsäksi ja huomiota herättämättömäksi, koska se huomio, mitä sitten sellaisessa ympäristössä luonnollisesti kuka tahansa nainen saisi, jos laittautuisi, niin oli mulle 19-vuotiaana vaan liikaa. Ja sen takia sitten, kun mä träkkäsin tämän, että mä itse asiassa saankin turvallisesti olla naisellinen ja turvallisesti laittautua. Ja sen lisäksi mä saan laittautua just sillä tavalla, kun mä haluan, huolimatta siitä hyväksyykö muut sen, miten mä laittaudun vai ei. Niin siitä hetkestä alkaen mulle tuli semmoinen sisäinen itseluottamus. Ei välttämättä sen takia, että mä niin kun jotenkin olisin paremman näköinen laittautuneena kuin ei-laittautuneena, vaan se, miten mä laittauduin vastasi siihen, miltä mä halusin sisäisesti näyttää, mikä niin kun siveli mun sielua käytännössä. Eli mulle se on, kun mä oon tosi visuaalinen, niin mulle se, että mä laittaudun, niin tuottaa käytännössä mielihyvää. Mä muistan ihan pienenä lapsena, kun ei saanut vielä varsinkaan meikata, ihan niin kuin kouluikäisenä, niin mä aina piirsin ihanat eyelinerit kaikille mun piirustuksille ja tunsin siitäkin pientä huonoa omaa tuntoita, niin mä parantelen näitä tällä meikillä tässä mun piirustuskuvassa, mutta se teki mulle niin hyvän olon. Vau, tuo on tosi mielenkiintoista, koska siis mulla taas, että miten elämä on taas ihan täysin päinvastaiseen suuntaan meitä tämän saman teeman äärellä vienyt. Et mä oon taas tehnyt suurimman osan mun työstäni esiintyvänä artistina, jolloin on ollut käytännössä pakko meikata. Et mulla on ollut semmoinen vähän niin kuin meikkipakko, mikä on taas ollut mulle stressaavaa, koska musta se on vaan jotenkin, en mä tiedä, se ei ole vaan musta kivaa meikata, kun musta tuntuu, että se aina menee jonnekin väärin ja aina törkkää sen ripsarin jonnekin väärään kohtaan ja en oikein osaa sitä kunnolla ja näin. Ja sitten siihen mun työnkuvaan myöskin kuuluu, mä oon siis klassisena muusikkona toiminut, niin siihen kuuluu myös työvaate, me kutsuttiin niitä työhaalareiksi, niin musta iltapuku. Aikamoinen työhaalari. Niin sitten tuli jotenkin mulle myöskin sitä kautta semmoinen, että jos mä oon vapaalla, niin en mä sit halua tavallaan olla töissä, että mun pitää laittaa nyt. Jos piti mennä juhlaan, niin mua ärsytti se, että pitää laittaa vähän niin kuin työhaalarit päälle. Okei, siinä on vähän ehkä tuommoista taustalla kanssa, mutta mä sanoisin, että taas, mun kohdalla se ei ole kyllä pelkästään sitä kasvatusta, vaan mulla on semmoinen sisäinen rebelli, mikä mä uskon, että se tulee just sieltä jouskarista, koska mä oon taas tosi semmoinen kehollinen. Jouskarit on just niitä seikkailutyyppejä, joille se kokemus on tärkeämpää kuin se, miltä joku näyttää. Ja sitten just se mun kokemus siitä meikkaamisesta ja kokemus hienoista vaatteista on silleen, että se on epämukavaa.
Mutta se, mikä mun mielestä siinä on niinku kans, niinku worth mentioning, ei se suomentunut tolleen. Mainitsemisen arvoista. Joo, just näin. Että nimenomaan se dark feminine energia ei ole kiinni siitä, että ootko sä meikannut vai onko sulla kynnet vai mikä se sun ulkonäkö on. Mutta siis todistetusti monelle ihmisille se ei myöskään sulle pois sitä. Niin, yeah. Elikkä niinku, että siihen voi tulla niinku, tavallaan, että jos siitä upeasta meikistä ja upeasta vaatteista saa sen boostin, niin todellakin sitä niinku kannattaa hyödyntää. Mutta jos se taas aiheuttaa enemmän sille epämukavaa oloa ja stressiä, niin ei sitä, kyllä mä joskus yritän, koska kyllä mä tiedostan sen, että, tai siis on se kiva, kun jos mä katson itseäni peilistä tai valokuvasta ja sitten mulla on upeat jotkut meikit tai systeemit, niin se tuntuu kivemmalta kuin, että mä näytän ihan rähjäseltä, mutta silleen niinku, että se, että on dark feminine energiassa, niin se todellakaan, se ei edellytä sitä, että pitäisi olla jotkut hirveän pitkät kynnet tai jotain semmoista. Jep. Ja jotenkin jos miettii dark feminine energiaa, että se on just sitä, että sä löydät itsestäsi sen oman voiman, sä alat elää itsellesi uskollisena, sä mietit mitä sä haluat, eikä mitä muut haluaa sinulta. Just tämä. Ja susta tulee magneetti ihan vaan sen takia, että sä viihdyt itse omissa nahoissa. Niin eihän mikään näistä tarkoita sitä, että joku ulkopuolinen voisi olla määrittelee, että ootko sä laittautunut vai et sä laittautunut, vaan se on nimenomaan sitä, että mitä minä haluan. Haluanko mä olla se, joka seikkailee tuulitakissa jossain vuorella, vai haluanko mä olla se, joka istuu jossain nätissä asennossa, ettei tukka mene sekaisin isoissa pitkissä kynsissä viinilasillisen kanssa, että mikä on se, mitä sä haluat itse. Ja ehkä niinku se, mikä mun mielestä tässä on kaikista inspiroivinta, on se, että kun me täpätään siihen dark feminine energiaan, niin me itse asiassa puretaan kaikenlainen häpeä liittyen omaan ulkonäköön. Ja se on se pointti. Eli mä purin häpeän siihen, että mä laittaudun. Sä oot purrut häpeä. Purkanut. Haukannut palan häpeästä. Purkanut häpeä sen suhteen, että saa olla liian vähän. Ja tää on niinku yksi, mitä me rakastetaan saarnata, että saa olla liikaa, saa olla liian vähän. Ei tarvi mahtua kenenkään muun asettamaan boksiin sen oman ulkonäön suhteen. Joo, mun mielestä oli niin hyvin sanottu toi, että mitä sä itse haluat, niin todellakin, että niin mä koin sen, että ne ulkonäköpaineet tuli niin ulkopuolelta, että okei, sä oot esiintyvä artisti, niin sun pitää nyt näyttää silleen semmoiselta, että sua halutaan tulla katsomaan. Ja sitten taas niin kuin, sulle ulkoapäin tuli se, että ei saa niin kuin ehostautua. Että nimenomaan purkaa niitä, mitä tulee ulkoapäin. Mutta tämä vaatii, kyllä mä oon huomannut aika suurta rehellisyyttä itselleen, että mitä mä oikeasti itse ajattelen tästä asiasta. Ja myöskin ainakin mun kohdalla, että ei mun tarvitse juurtua johonkin tiettyyn semmoiseen, että okei, mä olen tämä rämäpää nainen, joka mieluummin menen jossain maastopyörällä mutalammikossa, niin että rapa roiskuu, että ei haittaa, että mun vaatteet menee likaiseksi. Mutta ei mun tarvitse joka päivä elää sitä. Sitten jos mulla jonain päivänä yhtäkkiä tulee inspiraatio, että mä haluankin laittaa jotain fansympää päälle, niin se on itse asiassa ihan tosi ok. Että se on ollut mulla niinku semmoinen niinku jonkunlainen identiteettikasvu pitänyt olla siinä kohtaa, että ei jää liikaa jumiin semmoiseen niinku yhteen, vaan sallii itselleen sen kaiken. Et siis oikeasti aidosti musta on välillä kivaa olla jossain. Okei, en mä tiedä, pystyykö mä sanoa näin. Musta juhlamekot on aina liian kireitä ja siis mulla yleensä aina mekot ratkee tuolta jostain pepusta, koska mulla on joku mekko päällä ja sit mä tekijä saa joku päähänpiston, että hei, tässä on puu, mä haluan kiinnittää tuohon puuhun ja sitten kuuluu joku grunts. Ymmärrän. Siinä vaiheessa on vaikea arvostaa juhlamekkoa, kun siinä on hirveä halkeama koko takaosassa. Joo. Eikä mä puhu edes juhlamekoista, vaan siis ihan tämäkin mekko on niinku tuolta vähän tommonen grutsaattanut. Vähän niinku,
Jostakin asioista mä en ole valmis tinkimäinen. No Se on niin. just se, että jouskarina, se on mun tekosyy tämä jouskari, sen takia mä mainitsen sen tässä, että mulla on tärkeää, että mulla on niin kuin hauskaa, ja jos mun keholle tulee semmoinen inspiraatio, että ei vitsi, tuossa on joku kiipeilyteline tai joku asia, niin mikään korkokenkä tai mikä ei niin kuin kynne tai ihan sama mitä, niin ei estä mua. Niin kuin. Niin, ja siis välillä jopa niin, että mun lapsi taas saattaa hävetä mua, että mitä mun äiti taas tuolla duunailee, mutta se on mulle semmoinen niin kuin prioriteettijärjestys, koska mulle se, että mä tunnen kehon tasolla iloa ja inspiraatiota, se menee niin kuin oikeastaan kaiken muun ohi. Se on niin kuin mulle se niin kuin elävän arvokkain valuutta, että mä koen inspiraatioa ja iloa niin kuin kehon tasolla. Toi on niin ihanaan kuulostaa jotenkin pitkältä sun. Joo, niinpä. Mä luulen, että tämä ilo ja inspiraatio siis sun näkökulmasta taas voi nimenomaan tulla siitä, että saa tälläytyä ja laittaa ne jotkut fancy vaatteet päälle, missä voi just vaan istua silleen. Siis kyllä. Kyllä. Mä oon yrittänyt... Kiipeillä puhua. Hei! ei kun... Joo, just näin. Mä oon yrittänyt kiipeätä puhua, mutta en pystynyt. Ei. Mä oon yrittänyt nauttia vaikkapa siitä, että mä oon mennyt joskus kiipeä vuorelle. Mikä se on? Siis patikointia. Joo. Sitä niin kuin mikä on tuolla pohjoisessa. Joo. No tunturikiipeilyä. Joo. Ja siinähän sun on pakko laittaa asiaan kuuluvat vaatteet, muuten sun varpaat hajoaa ja muuten saa titikoiden syömään. Ja sun on pakko käyttää asianmukaisia tuulitakkeja ja tuulihousuja ja muita. Ja kantaa sitä reppua ja siellä ei ole mitään, missä sä voit meikata. Ja mä muistan, miten paljon mun sielu kärsi koko sen matkan. Siis se, että sä katot kaunista maisemaa ja sä koet, että sä et ole osa sitä kaunista maisemaa, vaan sä oot vaan niin kuin joku tuulitakki möykky siellä. Niin siis se sai mut sitkemään sisältä käsin. Että se, että mä oon tuolla luonnossa ja mä koen, että mä oon osa sitä luonnon kauneutta, on mulle se, mikä saa mut hengittämään, elämään, tuntemaan nautintoa ja tyytyväisyyttä. Että se on niinku todella, musta tuntuu, että tässä on niinku sisäänrakennettuja juttuja. Joo. Että mulle se on niin tärkeää. Siis on mulle niin jotenkin ihan silleen, mä en ole ikinä niinku ajatellut sitä niinku tolleen. Niin. Tämä on tosi mahtavaa, kerro lisää. Joo, siis se on vaan niin, että kun mä saan laittautua sillä tavalla, että mä oon linjassa itteni kanssa, se voi näyttää erilaiselta eri päivinä. Joo. Se ei tarkoita, että mun pitää aina laittaa tietyt meikit. Se voi olla sitä, että mä laitan joku tietyn meko, joka sopii sillä hetkellä mun fiilikseen. Ja sit mä menen tonne luontoon tai katon ihanaa auringonlaskua tai jotain muuta. Niin se kokemus siitä, että mä oon osa sitä kauneutta, on mulle jotenkin niin syvästi ravitseva. Että se on se juttu. Joo. Ja sitten taas tuulitakissa sitä kokemusta en pysty kultivoimaan, vaikka haluaisin. Musta olisi ihana olla niin kuin tavallaan, kun musta ei olisi ihana mennä sillä tuulitakissa tyytyväisenä, mutta mä näen ton vapauden taas, mitä sä koet. Että sä et vaan niinku yhtään välitä siitä, mikä se niinku ulkonäkö on, jos sä pystyt tekemään niitä seikkailuja siinä, niin siis siinäkin on omanlaisensa vapaus, mutta koska mä oon niin eri lailla rakennettu, mun järjestelmä, mun naiseus, niin mulle ei tule edes sellaista kateellisuutta siitä ihan vaan sen takia, että tiedän, että mä oon yrittänyt olla sitä, mutta mä en ole pystynyt edes niin kuin kauneimmissa tunturimaisemissa, ellei mä sit itse saa olla tavallaan siinä omassa sulassa kauneudessani, minkä mä määrittelen tietenkin eri päivinä eri tavalla. Ja ehkä sitten taas tää mun kokemuksen varjopuoli, ja tabu on kateus muista naisista, joka mulla on ollut tosi pitkään. Sitten kun mä aloin laittautua ja mä aloin huomata, että mä en olekaan kaunein. Onko niin leijona juttu? Mä oon leijona. Joo, mutta mä haluan puhua tästä, koska tää on niinku autenttisesti noloa. Tää on autenttisesti noloa puhua siitä, että mä oon tuolla mennyt ja vertailu itteen, että miksi mä en ole kaunein. Ken on heistä kaunein.
Ja se jotenkin niin kuin sen träkkääminen, kun yhtäkkiä tavallaan siitä, että mä ulkonäöllä yritän alitajuisestikin hakea muiden huomiota, niin silloin tulee se kilpailuvertailuasetelma. Ja sitten taas kun pääsee siitä kilpailuvertailuasetelmasta siihen, että mä riitän, ja se, että mä laittaudun, niin mä laittaudun itseäni varten, ja se, että mä laittaudun itseäni varten niin paljon, että mulla on hyvä olla, niin kun mulla on hyvä olla, niin sit hyvästä olosta käsin mä en enää pysty tuntemaan pahaa oloa kilpailemalla ja vertailemalla. Mahtavaa! Joo. Niin tää on niinku ollut itsellä se kasvun paikka sitten taas tämän ulkonäön varjopuolien kanssa ja mun leijonuuden kanssa. Mutta mä uskon, että tämä kilpailu ja vertailu on tosi monilla naisilla itse asiassa semmoinen, mitä ei ehkä pysty myöntämään edes itselleen, koska se on vaikeaa sanoa, että hei, mä haluan olla se kaunein. Ja monilla ei välttämättä edes ole sitä, että ehkä meitä on pieni joukko, jolla on se. Ei, kun kyllä mä tunnistan tuon itsessäni kyllä, koska mä koko ajan kun sä puhuit, mä silleen niin kuin mietin, että kyllä tuo kuulostaa hirveän tutulta. Että tavallaan mun näkökulma siihen on, että kyllä niin kuin mä tunnistan ton, mutta se on ehkä ilmentynyt vähän eri lailla niin kuin tästä mun perspektiivistä, että mulla se on ehkä mennyt aika nopeasti siihen lokeroon vähän semmoisen, no en mä halunnutkaan, tiedätkö, että jos mä oon nähnyt jonkun, just vaikka orkesterissa, kun ne muut naiset laittautuu niin upean näköisiksi, niillä on niin hienot iltapuvut ja kampaukset ja kaikki, ja sitten mä vaan katon niitä ja sitten mä oon silleen, että mä en ikinä pysty tohon tasoon. Että sitten tavallaan ehkä vähän semmoisena rebel-meiningillä, että no mä oon sitten siilitukkainen. Siis mulla oli ihan oikeasti siilitukka tosi pitkään. Että siilitukkainen tämmönen maskuliininen muusikko täällä, että mä vedin silleen, sitä mun omaa tyyliä taas niin täysillä, että tavallaan siinä mun tyylissä ei ollut kilpailua. Niin, aivan. Et se tuntui mulle niin mega kaukaiselta se, että miten ne muut naiset siellä laittautu. Mutta siis ehdottomasti silti kyllä mä aina ihailen sitä, kun ihmiset laittautuu. Et mä en esimerkiksi tykkää käyttää koruja ollenkaan, koska se on nimenomaan se fyysinen kokemus, jos mulla on jotain täällä killuttimia, niin siis se tuntuu tosi semmoiselta ärsyttävältä. Ja sitten mä en vaan pysty siihen, mutta siis sitten jollakin on tämmöiset upeat korvikset tai mitä kaikkia koruja ihmisillä on, niin siis musta on tosi, mä ihailen sitä tosi paljon. Mutta tänä päivänä mä en silleen vertaile samalla lailla, että mä oon sillä lailla onneksi onnistunut mun päässä avaamaan ajatuksen sille, että moni eri totuus voi olla olemassa yhtä aikaa. Että se, että toinen näyttää tosi upealta just sen tavalla, niin se ei ole silleen tarkoita, että mä en voisi näyttää upealta tällä mun tavalla, joka on ehkä ei niin perinteisen naisellinen, mutta silti se siinäkin jokaisessa eri tyylissä on sitä kuitenkin ydintä. Kyllä, ja jotenkin just se kaikenlainen vertailu, vaikka mitä mä oon luontaisesti, tai no, en tiedä onko se luontaista vai onko se jotenkin epävarmuudesta kumpuavaa, mutta se vertailu, minkä kautta mä oon päätynyt siihen omaan itseluottamukseen ja omaan ytimeen, joka ei enää vertaile eikä kilpaile, vaan on ikään kuin kukka, joka kukoistaa omalla tyylillään täysillä, ja sen vieressä voi olla muita kukkia, jotka kukoistaa omalla tyylillään täysillä. Ja ne voi olla ihan erilaatuisia kukkia, se on kaikki tosi upeata ja se on rikkaus. Ettei enää tule myöskään pienemmyyden tunnetta. Eli tavallaan mä itse koen, että se ei aina, jos mä oon ollut kateellinen tai halunnut olla kaunein. Toi on ruusu ja mä oon vaan voikukka. Joo, just näin. Mikä olisi huonoa olla voikukka. Niin siinä on aina taustalla se, että
jos joku on kauniimpi kuin minä, niin se tarkoittaa, että mä oon huonompi. Eli tavallaan niin aina kun me lähdetään siihen vertailuun, niin silloin se ei olekaan enää, että mikä on se minä, joka on kaikista eniten minä, vaan se on sillä, että mikä on joku ulkopuolinen standardi, johon mä yritän yltää, ja jos joku yltää siihen paremmin, niin mä oon epäonnistunut. Niin jotenkin niin kuin tavallaan tuon rakennelman rikkominen, eli se, että mä oon kaikki, mä oon niin nainen, mä oon niin feminiininen, vaikka mulla ei olisi mitään päällä, vaikka mulla ei olisi meikkiä, mä oon niin nainen ja niin feminiininen, niin kaikkea naiseutta, mitä vaan ikinä voi olla, kaikkea sitä ihanaa naiseutta, niin siitä käsin, kun kohtaa muita naisia, niin ainoa mitä jää jäljellä on, että näkee ne muut naiset täysin niiden omassa feminiinivoimassa. Se on ihana tunne, koska siinä sä et voi kilpailla, koska aina jos sä meet siihen kilpailuasetelmaan, sä meet itse asiassa epävarmuuteen. Kyllä. Ja siihen, ja pienennät itseäsi. Pienennät itseäsi ja pienennät muita. Niin, kyllä. Pienennät itseäsi tai pienennät muita tai nostat muita jalustalle tai nostat itseäsi jalustalle. Ja se kaikki on tavallaan niin kuin taas sitä ulkoista validaation hakemista. Et heti kun me käännytään tosi syvästi sisäänpäin ja oikeasti hyväksytään kaikki, mitä meissä on, niin silloin loppuu se kilpailu ja vertailu. Koska silloin, kun sä oot täyttä totta ja sä tiedät sun arvon, niin silloin enää sille ei oikeasti ole merkitystä, että onko joku muukin täyttä totta ja tietää sen arvon, koska silloin sä ilahdut siitä, kun sä tunnistat sen toisen naisen, joka on myös niin nainen kuin voi olla. Eli mä oon huomannut myöskin, että kun on poistunut lopulta siitä kilpailuvertailuasetelmasta, jalusta-asetelmasta, paremmuusjärjestysasetelmasta, niin sen jälkeen, kun tarkastelee sitä asetelmaa ulkopuolelta, niin ei ole enää mitään paremmuusjärjestelmää. On olemassa sen jälkeen enää vaan naisia, jotka on täydessä itseluottamuksessa ja rakkaudessa, naisia, jotka sillä hetkellä, sillä sekunnilla ei ole ihan täydessä voimassaan. Ja that's it. Tämä on ihana, kun sä toit ton itseluottamuksen tähän keskusteluun, koska se on mun mielestä tässä se ydin. Että ja se on mun mielestä se avain ainakin omalla kohdalla siihen, että miksi voin tuntea itseni tosi naisellisen hehkeäksi jossain tuulipuvussa. Ja tavallaan siitä mun perspektiivistä, niin mulla on ollut semmoinen, ja siis tämä varmaan monilta osin pitääkin paikkaansa, mutta ei se ole se niin kuin ultimaattinen totuus, tai se on niin kuin pelkkä totuus, että mun näkökulmasta katsottuna, niin se on näyttänyt siltä, että ihminen laittaa, kun se laittaa meikkiä ja tekokynsiä ja tekohuulia ja mitä kaikkea, niin se näyttää, että hän laittaa itseensä itseluottamusta. Et se on ollut siinä, mikä mua on niin kuin jotenkin häirinnyt siinä jutussa. Ja sitä kyllä mun mielestä tapahtuu aika paljon, mutta ei se ole niin kuin välttämättä niin kuin aina niin kuin järjestäen tapahdu tällä lailla. Totta. Mä muistan, kun mun ystävä, jonka mä tuntenut tosi pitkän aikaa ja jota mä arvostan ihan hirveän paljon, niin yhtäkkiä yksi päivä, kun mä näin sen, niin se oli laittanut itselleen huulitäytteet. Ja mun niin kuin päässä kesti tosi kauan tajuta, että ei se ihminen ole niin kuin tyhmentynyt tai muuttunut siitä, että se on laittanut itselleen huulitäytteet. Et se oli niin kuin tosi mielenkiintoista havaita silleen mun omassa päässä, että nyt kerta ihminen on laittanut jotain tekoasiaa itsensä, niin nyt hän on jotenkin itseluottamusta tai jotenkin vähän tyhmentynyt tai jotain. Siis niin kuin mä oikeasti niin kuin kuuntelin itteeni silleen, että niin kuin, ai tämmöinen niin kuin joku tämmöinen kela mulla on mun päässä. Ja sitten mulla meni oikeasti varmaan, että sitten vasta niin kuin, kun mä olin nähnyt sen muutaman kerran, niin sitten mä vasta pystyin niin kuin näkemään siihen niiden tekohuulien taakse, että niin iso semmoinen joku tämmöinen mun ajattelumallissa, semmoinen lokerointi, että jos ihmisellä on jotain tekoasioita itsessä, niin että se olisi jotenkin muuttaisi sitä ihmisen niin kuin sisintä. Joo, toi on mielenkiintoinen pointti ja tuohon samaan kategoriaan menee, kun mun yksi coachausopettaja
poseeraa muiden naisten kanssa niissä kaikissa business coaching koulutusmateriaaleissa, punaisissa upeissa mekoissa. Ja sitten joku sen asiakas tai joku hänen seuraaja oli tullut siihen ja sanonut sille, että mitä te luulette tekevänne, että tuollaiset punaiset hienot juhlamekot, että kukaan mies, vakavasti otettava bisnesmies, ei ikin laittaisi tuollaisia juhlamekkoja ja sitten niinku tavallaan tollain poseeraisi, että te ette ole yhtään vakavasti otettavia, kun teillä on nyt noin niinku naiselliset juhlavaatteet päällä. Ja musta se oli niin ihana, miten tämä coachi sit vastasi vaan, että hei, me ollaan luomassa uutta paradigmaa, me ollaan luomassa uutta maailmaa, jossa naiseus on aivan yhtä arvokasta kuin mieheys, tai feminiinisyys on yhtä arvokasta kuin maskuliinisuus. Et me ei edes yritetä olla ja näyttää miehiltä pärjätäksemme miesten maailmassa, vaan me luodaan tämä uusi feminiininen maailma tähän yhtä vakuuttavasti rinnalle. Aivan. Ja tämä oli niin kuin, siis mähän tietenkin pöyristyin, kun mä ajattelin, että miten kukaan on voinut ajatella, että nainen, jolla on hieno mekko, niin on vähemmän vakuuttava bisneksissä. Mutta sitten mä tajusin, että mä oon itse ajatellut ihan samalla tavalla. Että on itse asiassa aika iso murros, jota mekin ollaan tässä, jonka edelläkävijöitä me ollaan tässä näin. Ja te olette tässä näin, kun te tällaisista asioista kuuntelette ja olette kiinnostuneita ja ehkä elätte todeksi. Eli se, että me naisina ounataan se meidän feminiinisyys sillä tavalla, kun se tulee. Se voi olla ounaamista sillä tavalla, että sä et mene siihen perinteisen naisen muottiin. Se voi olla ounaamista sillä tavalla, että sä todellakin meet siihen ja nautit siitä. Ja siltikin otat itses vakavasti ja puhut asiaa, oot syvällinen, viisas, kaikkea sitä, mitä oot. Niin ei pienennä sitä olemusta tai persoonaa mätsäämään siihen ulkonäköön. Aivan. Et mä muistan, kun mä joskus menin häihin jo vähän nuorempana ja mulla oli pinkki mekko ja blonditukka ja pinkit korkkarit ja musta tuntui Barbilta. Ja se oli hirveän suuri identiteettikriisi, kun musta tuntui, että mä oon vähän sähäkämpi kuin Barbie-hahmo. Toki silloin Barbie-leffa ei vielä oltu tehty. Mutta jotenkin se, että okei, voinko mä olla itseni silmissä vakavasti otettava, vaikka mä näytän ulkoisesti Barbilta. Ja se oli hauskaa, se oli myös vaikeaa, mutta kyllä mä sitten pystyin siihen jollain tavalla. Mutta se stereotypia, minkä sä näet peilistä, niin kyllä tosi paljon houkutteli kyseenalaista ihan omaakin älykkyysosamäärää silloin. Joo, kyllä. Tämä on uusi maailma, uudenlainen ajattelutapa, mitä me tässä tuodaan esiin. Että nainen voi olla niin naisellinen kuin haluaa, tai just semmoinen kuin se haluaa, ilman että se vähentää sen älykkyysosamäärää mitenkään. Joo, siis itse asiassa tosta mulle tulee mieleen yksi tarina kanssa mun nuoruudesta, mikä ei ehkä varsinaisesti liity tuohon, mitä me puhuttiin aikaisemmin. Kun mulla oli tosiaan silloin se tyyli, että mulla oli ihan niin kuin kalju tukka ja reisitaskuhousut ja ei meikkiä ja olin silleen niin kuin, minä pyöräilen täällä mutalammikossa ja näin. Ja sitten meillä oli kerran jonkun muusikkoporukkojen kanssa niin naamiaiset, niin mä sain idean, että mä pukeudun Barbiksi. Ja siis mä muistan itsekin, että kun mä laitoin semmoisen perukin päähän, missä oli just pitkät semmoiset Barbie-blondikutrit ja jonkun pinkin paidan mä laitoin päälle ja liimasin itselleni tekokynnet ja meikkasin, niin se oli itse asiassa musta ihan tosi hauskaa yhtäkkiä, mutta mua kyllä nauratti niin paljon jotenkin se, varsinkin kun mä yritin mennä niin kuin vessaan niiden kynsien kanssa, että apua, että mulla on jotkut sukkahousut ja eihän niin mä pääsen edes vessaan näiden kynsien kanssa, mutta siinä mä kyllä pääsin kiinni siihen, että tämähän on ihan tosi hauskaa. Niin kuin just tämä ilmiö, että mä katson itseäni peiliin ja mä nauraan, että ei saakeli, niin kuin, että tämä on niin kuin ihan käsittämättömän jotenkin niin kuin koomista. Jep. Ja se, mikä tuo iloa elämään, niin siis todellakin sehän on just niin kuin mä täällä jo sanoin, että se on niin kuin se kaikkein tärkein asia mulle, että niin kuin se, että kokee sitä iloa ja inspiraatiota, niin se on tärkeämpää kuin mikään muu.
Joo, ja just siitä ilosta ja inspiraatiosta ja siitä, että tekokynnet, tekotukka, tekohuulet olisi tavallaan teko itseluottamusta, niin mä rakastan tekotukkaa. Ja aivan liian usein se on hyvin ilmiselvää. Mulle se tuo niin paljon iloa. Mä en ehkä näe sitä aina sivulta ja takaa, ja muut ehkä näkee. ja välillä niin musta on tuntunut siltä, että näyttää vaan siltä, että joku pieni puudeli on tarrannut tukkaan kiinni. Ja siinä se vaan roikkuu. No nyt mä oon kehittynyt vuosien saatossa. Ehkä se on sitten ollut mun äiti, joka on hieman kritisoinut tätä. Äitejä ei kannata ihan kaikista asioista kuunnella. Se on niin kuin aina yksi tämmöinen prosessi, kuinka äitien sanomat alkaa kyseenalaistaa. Mutta mulle siis se tuo vaan niin paljon iloa. Ja sitten tää idoli, mistä mä oon varmaan puhunut aikaisemminkin, on Dolly Parton, joka oli niin kaunis nainen ja se aina käytti peruukkia. Ja sitä aina kritisoitiin, että miten sä voit käyttää peruukkia, että sä oot jo valmiiksi kaunis ja ethän sä tarvitse. Kun siinä ei ole kyse tarvitsemisesta, siinä on kyse leikistä, siinä on kyse hauskanpidosta, siinä on kyse siitä, mikä tuo mulle iloa. Ja kuka sanoi, että tätä elämää pitäisi ottaa vakavasti? Mutta itse asiassa nyt mä saan tuosta kiinni, koska toi on se sama kuin se mun puukiipeily. Joo, totta. Se kiipeät puuhun ja se on sun hauskanpito. Mä laitan tekotukan ja se on mun hauskanpito. Jep. Vau, niin. Mahtavaa. Joo. Joo, tälleen tää menee. Mulla oli yksi semmoinen kontroversaali ajatus, minkä mä haluaisin ehkä pavauttaa tähän väliin, koska mulla on myös ulkonäköön liittyen semmoinen, mä oon purkanut tätä ennakkoluuloa, mutta mä osittain edelleenkin huomaan, että se on siinä on totuutta myöskin mukana, niin kuin yleensä kaikessa. Eli just varsinkin silloin niinä aikoina, kun mä just vetelin tuolla sillä maastopyörällä siellä Mutalammikossa ja näytin just siltä, niin mulle syntyi vähän semmoinen, siitä tuli mulle vähän semmoinen, että mä testasin ihmisiä. Että jos, ja tää on ihan kyllä mä huomasin, että tää ihan pitää paikkaansakin, että jos mä menen johonkin paikkaan just niissä mun mutasissa vaatteissa, niin mä saan tosi erilaista kohtelua kuin jos mä menen siinä mun iltapuvussa. Ja siis tää on ihan mä muistan elävästikin, mulla oli just ollut tosi hieno konsertti, mulla oli ollut hienot vaatteet, ja sitten sen jälkeen meidän piti lähteä baariin, ja mä olin edelleen liikkeellä sillä mun polkupyörällä. Mä nyt voin tätä iltapukua laittaa päälle, kun mun pitää mennä polkupyörällä. Joten mä vaihdoin ne mun tulitakit siihen tilalle. Mä en päässyt sinne baariin, vaikka mä olin sen illan tähtisolisti. Ne muut oli siellä baarissa, mä joudun soittaa niille, että sori, näin päästä mua sisään. Eli siis kyllä se ulkonäkö todellakin, sillä on hirveän suuri vaikutus kaikkeen. Mutta siis se, millä lailla mä testaan ihmisiä joskus välillä, ei ole ihan tämä, mutta tämä oli vaan tämmöinen todella räikeä esimerkki tästä mekanismista. Mutta se, että jos mä näytän rähjäseltä, niin pystyykö ihmiset silti näkemään sen mun ulkonäön taakse? Eli jos ihminen vetää sen johtopäätöksen, että okei, toi nainen näyttää rähjäseltä, se on varmaan jotenkin huonosti menestynyt tai jotain semmoista. Että jos ihminen mun ulkonäön perusteella tekee semmoisen johtopäätöksen, niin sit se ei ole semmoinen ihminen, kenen kanssa mä haluan tutustua sen enemmän. Tämä on vähän, en mä oikeasti ehkä ihan näin kriittinen ole, mutta siinä on pieni tommonen juttu, että koska kuitenkin mä tykkään tosi paljon liikkua rähjäsenä myöskin. Ja jos ihminen ei kykene näkemään sen fasadin taakse ja luulee, että se mun rähjäisyys tarkoittaa, että mulla menee jotenkin tosi huonosti, niin jotenkin mä en koe silloin semmoista yhteyttä siihen ihmiseen. Eli sillä lailla mä pystyn vähän silleen katsomaan, että ketkä on mun ihmisiä.
Jep. jos sä saat tosta niinku kiinni. Mutta kuten sanottu, en mä ihan niinku noin mustavalkoisesti mene, koska mä ymmärrän kyllä myös sen, että jos näyttää oikeasti katuojaspurkulta, niin se kyllä valitettavasti näyttää, just välillä kun näytän katuojaspurkulta ja näen itteni jostain peilistä, niin mua rupeaa huvittavaa tosi paljon, että okei, mä ymmärrän kyllä. Joo, mutta tossa on, mä niin näen tonkin viisauden, mitä tuossa piilee, ja niin kun mulle se prosessi on myös mennyt tohon suuntaan, että sitten kun mä vihdoin annoin itselleni luvan laittautua olla ihana, niin siitä sitten sen hyväksyminen, että munkin pitää pestä meikit pois. Ja että voinko mä olla hyväksytty silloinkin, kun mä oon just aamulla rähjäsenä. Ja mulle henkilökohtaisesti mun suuri opettaja on mun mies, joka on ollut niin ihana ja kohdellut mua niin hyvin huolimatta siitä, että onko mä just herännyt ja haisen hieltä ja on niinku aivan tukka pystyssä. Vai sitten, että onko mä tosi laittautunut. Että se, että joku kohtelee sua yhtä kunnioittavasti kaikissa sun eri olomuodoissa, niin siitä vasta tulee semmoinen täysin rakastettu olo. Että jos se olisi sillä, että vaikka sulla olisi niinku se mies siinä, joka niinku muuttaa suhtautumista riippuen, että oletko sä laittautunut vai ei, niin siinä vaiheessa niinku, mä niin näen ton, että että lopulta me ei olla sen ulkonäön kanssa tekemisissä, me ollaan aina sen sielun, sen energian, sen ihmisyyden. Ja sitten kun se ihmisyys on semmoinen, mitä sä rakastat, niin silloin kaikki sen olomuodot on sitä, mitä sä rakastat, eikä vaan se ulkonäkö. Toi on niin totta. Joo, just esimerkiksi tämä mun ystävä, joka laittoi huulitäytteet, ja se oli mulle jotenkin henkinen shokki. Niin sitten kun mä pääsin siitä shokista jotenkin yli, niin jotain muuttui mun päässä sillä lailla, että jotenkin kun mä tapaan tätä mun ystävää joskus silleen, että hän on meikannut aivan viimeisen päälle, ja joskus silleen, että hän ei meikannut ollenkaan, niin mä en edes silleen tavallaan niinku, mun pää ei erottele niitä. Et jos se on laittanut tosi hienon meikin, niin totta kai mä niinku huomaan sen ja on silleen, wow, sulla on tosi upea meikki. Mutta sitten jos se tulee ilman meikkiä, niin jotenkin ei sen ulkonäkö ole silleen erilainen verrattuna siihen, että sillä on joku superupea meikki. Et se on vähän enemmän mun päässä nykyään menee niin, että jollain on vaikka tosi kiva paita. Niin, jep. Niin kuin, että se meikki menee, niin kuin, tai semmoinen niin kuin laittautuminen menee vähän niin kuin siihen kategoriaan. Että se ei ole se sen ihmisen ydin, vaan sillä on nyt päällä tommonen tosi kiva joku juttu. Jep. Et se leikkii nyt tollasessa paidassa. Sillä on tolla paidalla hauskaa. Joo, kyllä. Hauskaa. Tossa puussa hauskaa. Ja jotenkin niin kun just se semmoinen, meillä loppuu aika, niin loppukaneetiksi, että siinä vaiheessa, kun sä annat itsesi olla sen näköinen, kun sä itse haluat ja valitset, niin sä annat sen luvan myös kaikille muillekin, vaikka se ei näyttäisi samalta kuin mitä sussa itsessäsi on. Ja jotenkin sit kun antaa sen luvan muillekin näyttää just siltä, miltä ne näyttää, niin yhtäkkiä sä pääset siihen ihmiseen niin kuin tutustumaan sen sijaan, että sä jäisit sen ulkonäön vangiksi sun mielessä. Ja tää on myöskin mun mielestä se avain, jolla lähdetään purkamaan tuomitsemista ja häpeää. Joo. Että jos mä kerkeen, mä annan mun loppukaneetin myös. Anna mennä. Koska mä just eilen luin jonkun tutkimuksen, tai siis en lukenut tutkimusta tietenkään, näin jonkun meemin, missä puhuttiin tästä tutkimuksesta, että se voi olla ihan tosi, mutta anyway, siinä oli valid point. Siinä sanottiin, että naiset, jotka kehuu toisia naisia, niin heillä on tämän tutkimuksen mukaan parempi itseluottamus kuin naisilla, jotka ei kehu toisia, tai ei edes toisia naisia, vaan toisia ihmisiä. Eli naiset, jotka, tai en mä tiedä, oliko se sekään edes, ihmiset, jotka kehuu toisia ihmisiä, niin niillä on parempi itseluottamus kuin niillä, jotka ei kehu toisia ihmisiä. Kyllä. Yep. Ja tämä tekee mun mielestä niin kuin tosi paljon järkeä, koska se on nimenomaan, niin kuin sä tarvitset semmoisen tietyn itseluottamuksen siihen, että sä näet muissa sen upeuden, etkä niin kuin rupea pelkäämään, että voi ei, että jos toi on upea, niin se tarkoittaa, että mä oon niin kuin huono. Niin, jep. Elikkä avain hyvään itseluottamukseen, tämä on itse asiassa sellainen polku, mitä mä oon itse kanssa niin kuin kulkenut, vaikka luin sen tutkimuksen vasta eilen, mutta mä oon tehnyt tätä niin kuin työtä tosi kauan sitten. Mä aloitin just siitä, että mä rupesin kehumaan, että jos kassan tädillä oli vaikka just hienot kynnet tai jotain,
Niin mä sanoin sille, vau, sulla on tosi upeat kynnet. Ja sitten mä huomasin, miten paljon se niin kuin toi sille ihmiselle iloa siihen päivään. Mutta ajan kanssa mä huomasin, että koska mä rupesin tekemään sitä, mä rupesin myöskin näkemään sitä upeutta yhä niin kuin enemmän kaikissa ihmisissä. Mm-hmm. Ja sitten kun näkee kaikkialla upeutta, niin se ei enää tuntunut semmoiselta, niin kuin, että noi on ihan eri kastissa kuin minä, vaan se rupesi tuntumaan semmoiselta, että vau, että mä oon niin kuin, tavallaan noi hienot ihmiset arvostaa sitä mun mielipidettä, että ne on hienoja. Niin. Eli tavallaan se, että mä kehun heitä, niin se niin kuin nosti mut semmoiselle statukselle, että ne niin kuin arvosti sitä, mitä mä sanoin heille. Kyllä, joo. Että tää oli mielenkiintoinen kanssa niin kuin näkökulma tähän asiaan. Niinpä. Ja sä et voi ikinä kehua ketään ilman, että sille tulee jollain tavalla vähän parempi mieli. Niin jotenkin, että miten ihanaa, että joka ikinen ihminen, kun tulee nähdyksi ja kuulluksi toisen taholta, niin arvostaa sitä. Vaikka ei osaisi ottaa sitä sillä hetkellä oikealla tavalla vastaan, niin kuitenkin se jää samalla tavalla kuin... Se on muuten toinen aihe, mistä voisi puhua taas tunnin. Se on joo, sit mennään toiseen podiin. Mut hei, toivottavasti tämä aiheutti teissä mielipiteitä, ajatuksia, pohdintoja, omia keloja. Olisi ihana kuulla, mitä nousee. Laittakaa meille viestejä, jos jotain tulee. Ja nähdään seuraavassa, tai kuullaan seuraavassa podcastissa.